Bucket list tarkoittaa listaa asioista, jotka tulisi kokea ennen kuolemaa. Tässä ohjelmasarjassa Axel Smith yrittää suorittaa 30 tehtävää ympäri Varsinais-Suomea. Varoitus, älä kokeile näitä kotona. Tällä kertaa haasteena oli ottaa haltuun uusi taideharrastus. Niinpä me päätettiin vähän googlettaa ja löydettiin tällainen Shaolin Academy of Martial Arts täältä Turusta. Nyt mennään. Eli kerro vähän, mistä me ollaan nyt. Me ollaan tällä hetkellä Shaolin Dojossa Turun keskustassa. Tämä on yli 30 vuotta toiminut näissä tiloissa ja yksi Turun vanhimmista, ellei jopa vanhin kamppailukoulu. Täällä harjoitellaan 12 erilaista kamppailulajia. Okei, mä oon ymmärtänyt, että sulla on joku oma laji, mitä sä sitten täällä teet. Opetan Wing Tsunia. Se on sellainen kiinalaistaustainen taistelulaji. Ja siinä tunnusomasinta on tosi nopeat kädet, matalat potkut ja melko lyhyt etäisyys vastustajaa. Okei, no jos tätä alkaa harrastaa, niin onko se vaarallista? Tuleeko aina musta silmä harkkojen jälkeen? Mulla on ollut sellainen periaate, että tuntuu täytyy, mutta sattuu ei saa. Et ylipäätänsä kamppailulajit on hyvin turvallinen harrastus verrattuna mihin tahansa pallopeliin tai tuollaiseen joukkuepeliin, missä on tavoitellaan koko ajan jotain, mitä kaikki muutkin tavoittelee. Kenelle sä suosittelisit tällaisia lajeja? Sellaisille ihmisille, jotka on kiinnostunut niistä. Et jos haluaa ristipiston nypläystä, niin ihan turha tulla kamppailulajitunnille. Mutta jos tykkää siitä ja tykkää siitä liikunnasta ja siitä urheilusta, mitä siitä saa, niin silloinhan se sopii. Vaan kunhan löytää itsellensä sellaisen hyvän lajin, hyvän seuran ja hyvän opettajan, jotka sopii sitten sille henkilölle itselleen. Lajeja on kuitenkin varmaan 60 tässäkin kaupungissa ja on ihan puhdasta kamppailu-urheilua. Sitten on tällaisia perinteikkäämpiä juttuja, henkisempää puolta, että kaikkea löytyy. Me ollaan katsottu tosi paljon karateleffoja. Me tiedetään, miten nämä jutut menee. Aloitetaanko me jollain kurkipotkulla vai? Ei. Ehkä tehdään jotain vähän maanläheisempää. Onko olemassa mitään naamasuojia tässä lajissa? Ainahan voi ostaa suojia, mitä itse tykkää, mutta me hyvin harvoin käytetään mitään sellaista. Sitten kun on treenannut vähän enemmän, niin on hyvä kontrolli siihen, mitä tekee. Tosi harvoin tulee lyötyä ketään vahingossa. Ja onhan meillä hanskat sitten, jos mennään vähän lujempaa ja muuta. Okei, testataan. Voisitko kertoa jonkun takuvarman itsepuolustuskikan? En, koska sellaista ei ole olemassa. Et jos olisi joku yksittäinen kikka, mikä toimisi aina, niin se paha tyyppikin tietäisi, niin se osaisi varmasti puolustautua siltä. Munille potkua ehdotetaan tosi usein, mutta oikeasti sinnekin on tosi vaikea potkasta. Mä oon potkassut ainoastaan vahingossa ketään koskaan jalkoväliin. Ja ainoa mikä toimii on kova työ ja kova harjoittelu. Ja tietysti se, että pitää silmät auki, korvat auki, suun kiinni, eikä mene ihan joka paikkaan. Ei ollut nyt ihan sellaista taidetta, mitä mä kuvittelin, mutta oli tosi hauskaa. Todellakin. Kumpa Axel olisi ollut paikalla, niin olisi tullut Akret paljon luontevammin. Niinpä.